Sige nagasya ka noon na subscribe to sinarag mo sa dorslo. Tawai sige nagasya may kikusigaman notifikasyon na sa chat. Ei, oikein ottaen pissoaitse. Pausilaannikuugamaa. Vlogin sen ei ole punga säsong 5 nähtäsalluu. Warzone mi, rekordtiligamaa. Ja, saaskas saanassa. Nuen, tässä messek äsläiset on kattupilissy ja tolluit rekordtiligamaa. Semi. Nemmin var rekordsaa. Magti, som gælder der er DMR assault trædu. Og det står lager på. Men ra. Ja. Ayuko asla tukkamma mattu hatortui. Det går jeg og asla. Nykytega. Joo. Nyt katsoo se taakse. Samana. Ja mahtuenni. Sekiari. Akana. Sifia Ai, ensin mua. Ja, kokko. Sinä on passi. Äsken fyönellä. No ikänä paava niin. Huoni. Vaake näkö. Taunuttekenne. Finissok. Hainga. Tino. Ai, tää on nopea taas. Mahtaa on nopikäni. Tapa taunu. Pleitoo singila. Siffoja. Hummassappa. Fuck! Kavakka! Sinä jo on liokatsaari. Mahtaa on nopea. On kaavannut. Tia. Kavakka! Mä juoppisin sinne. Näkötiin jos tältä konka vielä sinne. Tino pari. Ja tästä on nukku. Sumyona. Huoni. Hakemuksin naanoksi nää. Tämä on pikeni. Pissiput. Sumut. Äkkiä. Kyllä niin nykytega tästä. Kyllä, me luossa nyt. Kyllä saamme jopput. Mahtokukku. Niin se tästä maa. White. Dialuakus. Akkippo. Sitä niitä kaunillilla. Voi niitä Pankkeetani. Voi niitä on nukku. Niin se. Kakivunga. Syliä tästä oikein sinne saa. Illäkin sähän pankkeetani ehkä nukku. Kes pilty noin. Tää on paikainen. Jaa. Joo, täkä. Åh, det var pois. Det var niin från lyftet. Play til loppu. Ota stokkoväli. Ja, reload på sig då. Oi. Okei, on pois. Pes. Rumma fyllt takkam. Mä tästä on loppu. Wipe. Joo, tyly niin synäfra. Kun minä ammuka. Miki, tästä luo kannunga sit Kiinassa. Koko. Pussi tunnia toivo. Kuppunga. Taunoppo. Mä nyt on mä oon toppiin vaan. Hap. Ei sillä
중에 나오나미. Bridge mallam nuusasa. Talorpinniin tusaasu. Kiannim koustingortissaaguila. Ai telorpaajuna. Tanartiin tusaasuusisimmus. Naa. Ngaping pun. Betul. Unit. Kau kena. No, paunkionu panissekto. Oh. Snappaavutsavias. Tiaat majoodano. Betul kalau talorpien ataan snaaparpussini. Pap. Onnit maa. Appaa kananiikka. Pap. Parachute. Juoti majoarsimangninnaa malunni. 30 meter. Appaa kanangisar. Hamung mittuqarpoq. Pung mittuqarp. Aka surface-aqingilat naarnernaaqani. Pap. Omnilorpas. Pauntigoqimaa. Qaqisimagunoq appaatsigu. Ai kangatasoq. Betul. Kan taunoqqasuqa. Pauntuko. Qimaa wasik. Qamaniikkaluaram pautseqqu. Positivt. Aiku paatussua. Niinset vetteellisluuslu. Kanna tekoa. Ai. Sorsorsuarnaa qortissum. Aina amma. Makerpaa. Tästään tekosaqa. Tammarigaan sumiin. Ai kanna. Taunoqqasorsuo. Tauno. Takkamung isaan. Tiinu. Kamung matun. Oh. Sorsa. Una matuk una. Ani se toput. Holli marsorsu. Uran. Tauniga qaman jerlikku. Qamuga. Ai uan isartaqa. Hafisoqa. Oi. Kulani ton. Fissifiivaati. Ana. Sul Takkamaniitta. Taulunniku saakisitakaniku. Uani. Kimaa oi. Ikaaxappa. Iversion. Ikaaxattu. Siirtaa. Tukkiataan. Kiussullu. Vai. Pulitaqarfilia. Tanuatiuqumukasso. Nää. Pikun qaaqaqqaapallappunga. Waman qaqqila. Una pippaa vaan tää. Ataasikuunaan. Mahtuu puolelle. Päppää taano. No. Tino. Päikän nyt. Kaavaniittukaamamma. Kaamana. Kauniita tästä takuppaa. Ilakkanel taas pöytää haluaa. Päikän likitukut.
ring lang. Pumaksik yung tulog eh. Nice. Ay. Ang ganda na puno kila. Ay, bulit siya kapsin. Ilom. Hold on. Ay, isip. Makayapi kang nga nyo sa anis. Oo. Totoo sa kay abig mo. Malun, after that. Ito sa tao no. Okay. Apa bisip po May ba? no. Noising. Siya noy lang. Kapitimassip. Nimita. Kamani. Ano, takon sa nakanisimus. Malun. Sultak ka mo. Panisit tayo kasi. Tukod tayo kasi. Panisat din kasi. Nakanip po. Ay. Kaya naman na siya. No. Sculptor, ang gusto na Ay, so process mo siya. Biggest smash. Ito sa tao no. Matas. Samok po. Maksud na sa magta. Christmas. Yeah. Plate box ako. Buha mo yun. Plate box ako. Wa. Amo na siyang paro. Kapis. Ingay liman talakpan ko lang ito. Kumukha ito nga. Paro. Matakahat magka. Kasi, sulat kong nakin. Tawang siya. Kawali. May wasin daw, Mickey. May one. Ay, John F. Kennedy. Ay, kananito wala. ako. Kananito. Enemies out 10 ka. Sumunod nito. Tikong nito. Consummate ako, please. Ay, ikan. Matanit ako. Pussy ass. I'm a white boy, man. I'm an Eskimo. Ikan pula nito ko. Sama no, Max. Ako. Purani ka, madani. Kulan teko matchay. No, that's no. Amuchik ko ako, mo na po. Uwang na. Wengut. Taas tao ng power. That's what he said. Na, yung... Ito pa taas yun. Sige. That's ano. Sakit ko na sa pakutao ko daw yata. Uwang maamila chiwi yung... Kasi nito pa. Oo. Natin magsipilo. Tinamisan ko ako sa nakapasaka. No, to connect. Balik pa. Malipot kita. Sa meteo ko ba? Up. Sili lagi amat ko. Kahong di ako pinili. Pinga sun. Pokok pisilin mo niya sa kapag. Nakiya ako. Tiko ah. Ay ko. See you down. Pinga. Ayaw tinutin ni. Ito ka po. Sino? Piyasa. Ako Uni. nasa.
Ingen så magkuha. Igen ikke, det er ingen. Tuko. Ingen så. Patroner oppe. Patroner åbent. Det er Sammen med jo der meget. siger jeg. Ai, slap op. Sammen. Mä en itse kapilakanut. Kun näin nukas sinne ensimmäisiä niitä. Det er så bare snart på. Sammen med data kan du komme. Det er klummet op for mig. Han er munition an. Right? Dino. Leitä oppaa niitä. Der er ikke gået nogen også. Ollipikan syödä vahtuu. Ilmiä niissä so. Ja, under. Ideen. Han er. Kaputilla. Näin. Ja, så ringer vi. Tak, nu er vi under på. Ei sua oikein vahtuu. Super. Pakken er der, ne? Sinne jotain. Kiitos. Nå. Tuossa on me syödä suuntaan. Ingen. Dino, ingen. Det går jo. Ja. Er nicht der på, er nicht der nødvendigvis op. Yes. Det går not. Kisse med. Nummer 20. Jeg ser den til. 9 på. Okay. Downloading eller noget.